seuraavaksi meille selviää, kenestä tulee Suomen mestari. Seuraavat roustaajat kilpailevat ykkössijasta. Hyvät naiset ja herrat, annetaan heille ison ison aplodit. Sieltä he tulevat Leena Kuitunen! Ja yksi koko kisön suosituimmista koomikoista. Hyvät naiset ja herrat, Eero Orso! Ja sitten tehkää silleen, sit kun tiedetään kumpi on voittanut, älkää painettu lavalta. Älkää seurattu tätä ääliötä. Mulla on teille palkintoja. Olkaa hyvä. Iso aplodit teille. Ja mä oon tähän heti alkuun sanoin, että mä tiedostan lyöväni tässä battlessa alaspäin. Koska mä oon työtön ja Leena on mukana startupissa. Eli mä oon työuralla, niin Leena on noin vuoden edellä. Joo, ei mulla tuohon mitään sanottavaa, enkä totta. Eero on itse kertonut, että häntä kiinnostaa asiat, jotka ei kiinnosta ketään muuta. Ei ole siis mikään ihme, että hän on ainoa, joka somessa seuraa omaa koomikkosivuaan. Mä en tunne Leenaa juuri yhtään. Mutta tämän ulkoisen habituksen perusteella mä sanoisin, että se startupin bisnesidea on myydä sun auton takakontista Maria Nurdinin kirjoja. Kiitos, I guess. Joo, Eero on alun perin kotoisin Vantaalta. Ja tämä varmasti siis selittää hänen taiteilijanimen eli Korson ja sen, miksi hän ei edes osannut kirjoittaa sitä oikein. Hänellä on varmaan myös tyttöystävä nimeltä Sanni, mutta C:llä. Se on totta kans. No tosiaan, niin kuin mä sanoin, mä en tunne Leenaa juurikaan. Mä olen tässä koko ajan miettinyt, että miten hän näyttää niin tutulta. Miten sä näytät niin tutulta, kun mä tajusin, että sulla on mun isoäidin vartalo. Sano jätkä, joka näyttää itse siittiöltä. Joo. Mä tykkään siitä, että Eerolla on ihanan rauhallinen lava-energia, mutta vähän voisi kyllä yrittää, koska kohta jengi luulee, että me ollaan täällä tavaamisen SM-kisoissa. Päättyisi siihen. Ehkä sinun olisi pitänyt tavata toi. No, Leena tosiaan aina käyttää tuollaista huivia luodakseen illuusion siitä, että hänellä on kaula. Tuon alta se on niinku muumien mörkö. Yhtä musta kuin sun jutut vai? Okei. Mä tykkään oikeasti Eero Korsosta, hän on mun lempikontrikoita. Tykkään kuunnella hänen juttuja, lähinnä siis ton äänen takia. Joo, harmi vähän, että sun jutut on siis niin karseita, että sä et oo preikannu kuin Thor-verkossa. No, mut siitä se lähtee. Mä oon kuullut huhua, että Leena on melko varakas. Mikä tuli mulle vähän yllätyksenä, koska mun on jotenkin tosi vaikea uskoa, että ton tasoinen nainen olisi onnistunut saamaan rikkaan miehen. Ei mulla tuohonkaan mitään. Vaikka mä kohtaan tätä valoa. Eero on itsekin kertonut, että hän niinku kaikesta hän tekee, niin hän on aika orjallinen ja saksalaisen järjestelmällinen. Hänestä piti tulla alun perin siis suuhygienisti, mutta ei varmaan yllätä ketään, hänestä tulikin rotuhygienisti. Aivan mahtava setti. Huomarissa, olkaa hyvä. Kuka on Suomen mestari? Eero,
just huomaa, että henkinen väkivalta ei ole tuntematon juttu sulle. Sitä nähtiin tänäänkin sairaan hyviä juttuja. Leena, tykkäsin tuosta rotuhygienististä erityisesti, koska hyvä vitsi perustuu siihen, että siinä on totuuden siemen. Mutta kyllä tämä menee tuolle skinarille. Ei rolla mene. Hyvä. Hei, kiitos molemmille tästäkin showsta. Oli ilo katsoa. Mä jätän nyt vitsit siksi ja keskityn asiaan. Ees joku tänään iltana tekee sitä. Ja siis hyvää kirjoittamista molemmilta. Mutta kyllä tää oli tämmönen niin kuin Leenalta hyvää puolustautumista, mutta kyllä se kokonaisuus Eerolle menee tässä. Mä haluan vaan kiittää sitä, että olette teidän niin kuin asustuksella olemuksella halunnut tuoda niin kuin väriä ja eloa tähän synkkään marraskuuhun. Siis tasasta, te molemmat olette pirun hyviä vitsinkirjoittajia, mutta toinen on vaan asteen parempi. Ja paljon kertoo se, että mun täällä palautteessa ja muistipanossa vaan lukee, kasuaaliseksismi toimii aina. Että niin kuin voittaja valitettavasti on Eero Korso. Hyvät näistä herrat, Eero Korso, Suomen mestari. Kiitoksia paljon. Saat oikeasti olla aivan mahtavaa. Leena, tosi hyviä juttuja. Mä olen vittu kiitollinen, että osallistuitte tähän kisaan. Ja olitte tukemassa Rose Battlen ensimmäistä vuotta. Ensi vuonnakin nähdään. Ja Eero, jos sä haluat, sä oot automaattisesti mukana 2024 kisoissa. Saatko sit silloin rahaa? Saa varmasti, ihan varmasti. Ja kyllä saa, voit olla varma siitä. Iso aplodit heille, kiitoksia.